kerran hieltävää katseltavaa, kun katselee liikkuminen on hienoa, liikkuen Granlund, katsotaan tämän nuoren taituri. Eitäkö mikä maalin kaveri iskee? Eitäkö mikä maalin kaveri iskee? Ottaa mailla lapaansa kiekon ja venäläispelaajat katsovat kentillä, että roijestas mitä siellä tapahtui. Granlund ottaa kiekon, ottaa lätyn mailan lavalle ja tekee MM-historian yhden hienoimmista maaleista. Ei mitään muuta voi sanoa, katsokaa 19 nuorelle, sinne lätty kiinni ja Konstantin Padulin katsoo, että taivas varjele mitä sieltä tulee maali. Ja se iskee Mikael Granlund vielä kerran, ei voi kukaan muu väittää muuta kuin että on se sellainen häkki. On se sellainen häkki. Vielä sitä tutkitaan siellä, mutta siellähän se verkon perukoilla on mitä sitä tutkimaan. Vielä kerran katsokaa ja ihmetelkää. 5-13 pelattu ottelun toista erää. Siellä kaveri nyökyttelee. Tämä joutuu. Ja sitten vielä siellä tutkitaan tilannetta. Vielä kerran katsokaa nyt kiekko siihen ja sitten noin. Täytyy sanoa, että kyllä on yksi MM-historian hienoimpia maaleja. Yksilösuorituksia nimenomaan. Sieltä Konstantin Padulinin olkapään paikalta. Se on toinen maali Granlundille, 7. tehopiste, 13 peliä käyty. Katsotaan kun kellot pysähtyvät, sieltä tulee merkkejä. Ja totta kai sieltä tulee merkkejä. Mikael Granlund 1-0. 25-13. Se jää myöskin aikakirjoihin vielä kerran. MM-historian yksi upeimpia yksilösuorituksia. Ensikertalainen lataa sieltä koko 19-vuotisen puolustukseen. Ja tällä tavalla sitten nopeasti tulee Lajunen keskeltä. Laukoo vähän ohi. Menee irto kiekkoon. Ja siellä on! Jani Lajunen iskee näin nollakulmasta kiekon maaliin. Näin Suomi siirtyy ottelussa 2-0 johtoon. 2-0 johtoon. 7:40 on pelattu ottelun kolmatta erää. Onko se Billström, joka viimeisenä siellä rouhii kiekon maaliin. Jani Lajunen joka tapauksessa lyö sen loistavasti maalin eteen. Katsokaa vielä. Lajunen menee röyhkeästi sisään. Laukoo ohi. Menee itse tilanteeseen. Lyö kiekon kohti maalia. Siellä on Petteri Nokelainen. Ja sitten sieltä tulee Billström. Katsotaan käykö se siellä maalissa. Lajunen lyö sieltä kiekon. Ja käy se maalissa. Voi olla, että sinne ei ole paine kavereilla. Nyt on Suomen ylivoimamahdollisuus, joka saattaisi siivittää Suomea entistä lähemmäksi finaalipaikkaa. Mutta pidetään niin sanotusti pää kylmänä. Jarkko Immonen kiekossa. Sitten pyörii maalissa Granlund. Ja sitten pyöritään maalin kolmalle. Niskala lataa vetää ohi maalin. Loistava maalitekopaikka. Välivaara pistää peli pyörimään ja roletti pyörii siellä kuin konsanaan Las Vegasin illassa. Nyt ollaan kuitenkin Bratislavan illassa ja siellä pyörii tällä hetkellä Leijona Show. Oi mikä maali! Oi mikä maali! Granlund iskee sinne maalin eteen. Lätyn Jarkko Immoselle. Tulee sellainen maali, että nyt täytyy pistää kyllä jatsiksi kohta. Aivan loistava maali. 9:15 pelattu ottelun kolmatta enää. Iljo Kovalchuk katsoo, että mitä ihmettä siellä tapahtuu. Katsopa Iljo, mitä siellä tapahtuu. Jarkko Immonen, Mikael Granlund ja näillä pehmeillä unelma käsillä hän laittaa lätyn siihen. Läpsäyttää Immosen pojalle siihen ja Immonen takoo häkkiin niin, että Padulinin takana se ikuinen kuuluisa helinä. Pesonen pistää kiekon sitten Granlundille, ottelu suunnille äänelle. Granlund pistää Pesoselle päätyyn. Suomalaiskannattajat tanssivat ja laulavat täällä. Sitten tulee Väänäsen vuoro. Nauttikaa, iloittaa. 30 sekuntia vajaa peliaikaa. Jälleen Suomi vielä 2-1. Toista loppuottelu Ruotsia vastaan ja millaisen esityksen jälkeen. 3-0 taululla. Vielä tulee Iljo Kovalchuk kertaalleen hyökkäykseen. Ja koko Venäjän porukka. Padulin seisoo maalilla. Se kertoo siitä, että ei siellä ole mitään mahdollisuutta enää. Ei mitään ratkaisuja. Sijoitti maalin takana. Se kaivaa Granlund sieltä esiin. Sekunnit kuluvat. Tuleeko sitä maali? Ei sitten mitään maalia tule. Kun Vehanen torjuu. 3 sekuntia peliaikaa jäljellä. Ja näin se päivänä, että Suomi menee historiassa 8. kerran jääkiekon maailmanmestaruuden loppukilpailuun. 95 tuli voitto. Ja nyt sunnuntaina lähdetään hakemaan toista voittoa. Katkeria. Montare pyyhkäistään tällä kertaa pois, ja mikä parasta pyyhkäistään loistavan pelin takia. 2008 Berliinissä Venäjä voitti Suomen 4-0, syöryi silloin maailmanmestaruuteen. Suomi voittaa tänään 3-0, ja se voittaa hienon pelistyksen jälkeen, ja se loppuu tähän. Loistava ottelu Leijonilta. Petri Ehanen yksi kentän kuningas, Mikael Granlund, koko Bratislavan keisari. Tässä saman tien muuttuu koko Slovakia hetkeksi kuningas.